Mitä papin kirjahyllystä löytyy? Pelkkiä raamattuja. Kiellettyjä kirjoja. Kirjahyllyn sisällöstä pystyy päättelemään sen omistajasta jotain. Ainakin stalkkaa uuteen kotiin mennessä aina jengin kirjahyllyt. Minkä diagnoosin sä antaisit meikäläiselle mun kirjahyllyn perusteella? Pari vuotta sitä on kyselty, nyt se on vihdoin täällä. Kirjahyllyn esittelyvideo. Jotta homma olisi kiinnostavaa, mä oon jakanut tän videon 5 osaan. Ihan niinku mun kirjahyllynkin. Jokaisen osion kohdalla on myös yksi kirja, joka ei sinne kuulu. Jos löydät kaikki ja kirjoitat sun arvaukset tohon kommenttikenttään, niin oot kyllä todella kova tyyppi. 99% ihmisistä ei löydä niitä. Tuosta hyllystä löytyy kirjoja, jotka ovat tosi inspiroivia, ja sitten löytyy kirjoja, joita mä oon lukenut lähinnä ammatillisesta mielenkiinnosta. Joka hyllyltä anna myös yhden tai pari kirjasuositusta. Mun toisiksi alin hylly ja oikeastaan yksi sitä vähän ylempääkin koostuu erilaisista how-to-tietokirjoista. Eli niitä, joista mä oon opiskellut jotain mua kiinnostavaa asiaa. Mä tein mun gradun yliopistolle johtamisesta ja sivuaineenakin sitä tutkin. Niinpä tästä löytyy sekä johtamistutkimusta käsittelevää isoa teosta, kuin kevyempää konsulttikirjallisuutta ja hengellisen johtamisen matskuakin. On siellä myöskin Sun Tzu'n The Art of War, joka kylläkin on haipatumpi teos kuin mitä sen sisältö ehkä antaa myöten. Sen jälkeen siinä on leijä erilaisia elokuvakäsikirjoittamiseen liittyviä kirjoja. Sitä mä oon omasta mielenkiinnosta lukenut, varsinkin kun tarina on ja sen rakentaminen on musta tosi kiinnostavaa, ja onhan tota elokuvaosastoakin tullut jonkun verran tehtyä. Niistä on myös puhetaitoa erityistä hyötyä, koska puheen rakentamisessa on paljon samanlaisia elementtejä kuin elokuvakäsikirjoittamisen tekemisessä. Niiden jälkeen on stand-upia ja vitsin rakentamista käsitteleviä kirjoja, jotka nekin on ehkä enemmän tonne puheosastoon. Ja sitten on musiikkikirjoja. Musakirjoista eniten mä oon käyttänyt tätä The Study of Orchestration, Samuel Adlerin kirja, joka käsittelee sinfoniaorkesterille säveltämistä ja sovittamista. Sinfoniaorkesterille en ole vielä päässyt sovittamaan, mutta mä oon käyttänyt esimerkiksi tätä erilaisten messumusiikkien tekemisessä, koska tätä voi tosi kätevästi katsoa, että mikä soitin pystyy mitäkin soittamaan. Tän hyllyn kirjasuositus menee kuitenkin Robert McKean Story-kirjalle. Se käsittelee elokuvakäsikirjoittamista, mutta on myös todella hyvä kirja ylipäänsä tarinan rakentamisesta. Se on hyvin kirjoitettu ja laatu teos. Jos yhtään haluat ottaa tarinan kerrontaa ja sen tyyppistä haltuun, niin ehdottomasti kannattaa ottaa tää teos haltuun. Mä laitan näistä kirjasuosituksistani linkit tohon alle. Tää on se kohta mun kirjahyllystä, jossa aikaisemmin oli 3 hyllyllistä pokkareita. Tai ei ne kyllä ihan taskukirjoja ollut, koska ne ei todellakaan mahdu taskuun, vaikka pehmeäkantisia onkin. Jeesuksen vieressä tässä majailee Liisa Ihmemassa. Se on musta todella luova ja hauska teos. Sitten siinä on Agatha Christieitä, Ernest Hemingwayta ja jotain muita klasariteoksia. Mutta jos tää hylly jatkuisi, niin siinä olisi ihan valtavasti skifiä ja erityisesti avaruusoopperaa. Yksi kovimpia skifikirjoittajia on mun mielestä Alistair Reynolds, ja mä oon lukenutkin sen kaikki kirjat, ja itse asiassa mä oon lähettänyt sille fanipostiakin, johon se vastasi. Se luovuus on viihdyttänyt mä oon todella monena iltana. Mä yleensä luen iltasi ennen kuin mä menen nukkumaan. Vasemmalla puolella tässä hyllyssä jatkuu vähän toi how-to-osasto. Siellä on purjehduskirjaa, golfkirjaa, road trip-kirjaa, kun oltiin kaverin kanssa aikoinaan jenkkejä lepiaimassa, ja käytöksen kultaista kirjaa. Road tripista on kyllä jäänyt todella paljon lämpimiä muistoja. Golfkentällekin pitäisi päästä. Mä yritin tuossa Villeen just vähän sinne houkutella. Katsotaan milloin ehkä päästäis. Ville, sinne kurssille nyt. Tän hyllyn kirjasuosituksia on 2. Nimittäin Alistair Reynoldsin House of Suns, tai Aurinkojen huone, joka kylläkään ei ole tää kirja, koska se kyseinen kirja on just tällä hetkellä lainassa. Se on todella hyvä, luova ja upea skifiteos. Suuren skaalan laatu skifiä. Ja toinen kirjasuositus menee itse oikeutusti Douglas Adamsin Hitchhiker's Guide to the Galaxylle. Suomeksi se on käsikirja linnunradan liftareille. Se on päätön farsi, jonka totaalisen mielikuvituksellisuuden päihittää vaan se rikas kieli, jota tässä on käytetty. Sen takia mä suosittelen ehdottomasti lukea ton englanniksi. On se suomeksi kyllä todella hyvä kirja esiin. Molemmat noista on erinomaisia laatuteoksia, jotka ehdottomasti kannattaa ottaa haltuun. Ja hei, erikoismainintana tästä kirjasta on kirja, joka itse asiassa ei ole fiktiota lainkaan, vaan on tositarinoita, kosteusvaurioita, mun ystävän Ani Kellomäen tekemä kirja, jossa eri ihmiset, jotka on alkoholistien lapsia, on kertonut niiden omasta tarinastaan. Tosi hieno ja tärkeä kirja, kiitos Ani todella paljon tästä, kannattaa lukea myös tää.
No kyllä, tällä hyllyllä löytyy lähinnä raamattuja, ehkä joku muukin teos tosin, mutta tää kai nyt teologihyllyssä jotain raamattuja tarvitsisi olla. Vasemmalla on ensin 5 erilaista selitysraamattua, eli raamattua, jossa on se itse teksti, raamatun teksti ja sitten erilaisia tulkintaselityksiä sinne ja kuvia ja muuta sen tyyppistä. Niitä on monen lähtöisin, on Oxford Bible, joka on hyvin tieteellinen laitos ja täällä on hirveän vähän mitään kuvia tai muuta sen sellaista. Sitten erilaisia vähän erilaisilla hengellisillä painotuksilla olevia, jossa sitten enemmänkin löytyy kaikennäköistä karttaa ja tosiaan niitä erilaisia tulkintaselityksiä ja muuta semmoista. Sitten yksi arkeologiseen näkökulmaan enemmän keskittyvä selitysraamattu. Siellä löytyy sitten kaikennäköistä arkeologista historiadataa ja muuta semmoista, muun muassa Egyptistä kuvineen päivineen. Kaikki nämä on myös englanninkielisiä ja eri raamatun käännöksiä. Sitten on pari vanhaa aika konservatiivista raamatun selitysteosta, raamatun tietosanasto. Tämä musta raamattu on itse asiassa venäjänkielinen raamattu. Näitä nimittäin salakuljetettiin Neuvostoliiton aikaa Venäjälle. Toiset salakuljettaa huumeita, toiset raamattuja. Näitä on erilaisissa auton salaisissa takakonteissa sun muussa viety Venäjälle siinä vaiheessa, kun siellä on ollut kiellettyä lukea uskonnollista kirjallisuutta. Eli uskonnonvapaus ei ollut ihan hyvässä hapessa silloin siellä. Uskonnonvapaudesta puheen ollen itse asiassa tehtiin just semmoinen loistokeskustelija-videosarja. Tehtiin se yhdessä Suomen tubettajat ry:lle ja sinne mäkin tein yhden videon sananvapaudesta. Se on semmoinen materiaali, mistä voi katsoa, miten tulla paremmaksi keskustelijaksi netissä. Ja mä voin linkata senkin tuohon alas descriptioniin. Kannattaa käydä tsiikaamassa, jos ei ole vielä siihen tutustunut. Se matsku tehtiin mostly kouluille. No joo, sitten siinä on vanha 3.8-käännös, eli vanha raamatun käännös Suomessa otettu vuonna 1938 käyttöön. Ja sitten siinä on pari 9.2, eli 1992 käyttöön otettu raamatun käännöstä. Ne on ne, jotka nykyään on mostly käytössä Suomessa. Novum Testamentum Greek, eli siis alkuperäisteksti Uudesta testamentista kreikaksi. Ja sen naapurissa onkin sitten vähän toisenlainen kirja, nimittäin Mormonin kirja. Mä joskus kelasin, että mormonit ne on vähän niinku kristittyjä, mutta ei ihan, ne on pikkasen jotenkin silleen muuttanut sitä hommelia. Mutta asian todellinen tila valkeni mulle, kun me oltiin siellä roadtripillä, mistä mä tuossa aikaisemmin mainitsin, Jenkeissä. Me käytiin silloin Salt Lake Cityssä, joka on mormoneiden päämesta. Siellä me käytiin muun muassa siellä isossa mormonitemppelissä ja sitten me käytiin sellaisessa museossa, jossa ne vanha herra ystävällisesti kertoi meille erilaisia asioita niiden uskosta ja se on kyllä todella aika paljon erilaista kuin mitä kristinusko on. Ja muun muassa usko siihen, että Jumala on alun perin asunut jollain toisella planeetalla ja sitten niin kuin ikään kuin noussut jumaluuteen ja sitten se itse asiassa varsinaisesti on luonut tätä maailmaa, tai siis se on luonut tämän fyysisen maailman, mutta jotenkin, että sillä on niin kuin joku stässi sieluja, josta se ottaa sitten ja laittaa sitten ihmisiä ja muuta. Se oli todella fasinoivaa, mutta jotain hyvin erilaista kuin mitä kristityt itse asiassa uskoo. Toki on tutustunut myös muiden uskontojen pyhiin teoksiin, kuten Koraaniin ja erilaisiin hindukirjallisuuksiin ja muuta, mutta niitä mä en itse omista kirjahyllyssäni. Mä pidän ymmärrystä uskonnoista ylipäänsä ihan todella tärkeänä, koska se selittää ja kertoo meille tästä maailmasta todella paljon enemmän semmoista, mikä jäi todella saamatta, jos ei olisi niistä jotain perusymmärrystä olemassa. Tämän kirjan kirjahyllysuosituksena on Raamattu, ehkä vähemmän yllättäen. Siitä saa lukemalla ihan todella paljon, varsinkin Uudesta testamentista. Saa sieltä paljon kysymyksiäkin, ei siinä en lupaa pelkkiä vastauksia. Mutta ainakin se saa aivot liikkeelle. Lämmin suositus siis Raamatulle. Toisiksi ylintä hyllyä majoittaa erilaiset hengelliset kirjat. Siellä on vierekkäin ison amerikkalais-saarnaaja, evankelista-saarnaaja Billy Grahamin ja sitten C.S. Lewisin, joka sitten taas on englantilainen herra Narnioistakin tunnettu kirjoittaja, ja niiden elämän kerrat. Etenkin toi Grahamin kirja oli kyllä todella kiinnostavaa luettavaa. Niiden vieressä on pari Markku Koivistoa käsittelevää kirjaa, tai toinen on hänen kirjoittamansa ja toinen käsittelee häntä. Se oli semmoinen kiinnostava suomalainen karismaatikko, saarnae pappi, joka sitten tuli rytinällä alas pedestaalilta saatuaan tuomion ja vuoden vankeusrangaistuksen ahdisteltuaan miespuolisia seurakuntalaisia sielunhoitotilanteessa. Sitä syytettiin myös harhaoppisuudesta ja sen takia se oli musta erityisen kiinnostava kesio ennen tätä pedestaalilta tippumista. Vierestä löytyy taas toisen ääripään pappi, nimittäin Antti Kylliäinen, joka kirjoitti kirjan Kaikki pääsevät taivaaseen, ja myös häntä syytettiin harhaoppisuudesta. Tämä pieni kirjainen herätti aikoinaan paljon kohua. Kolmannenkin harhaoppisuudesta syytetyn papin kirja mulla on täällä aikoinaan ollut, nimittäin Terho Pursiaisen kirjallisuutta, mutta se, kuten toi Kylliäisenkin kirja, niin oli sitten loppujen lopuksi aika tylsää luettavaa lopulta. Kylliäinen on käsittääkseni nykyään konsultti, eli vielä pahempi kuin pappi. Koivisto pitää suhteellisen matalaa profiilia, Pursiainen taas lienee eläkkeen. Nyt.
nykypäivänä. Tässä keskellä on useampia puhumiseen ja retoriikkaan liittyviä teoksia. Oikeastaan ne kuuluisi enemmänkin tuonne How to-kirjallisuuden pariin, mutta mulle kun ne linkittyy tähän mun hengelliseen funtsintaan ja muuhun, niin sen takia ne on tässä. Retoriikkaa mä oonkin todella paljon lukenut ja myös kouluttanut, ja niistä mulla on se videosarjakin, joka kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa, jos oot puhetta kirjoittamassa. Sitten tässä on muun muassa alfakurssimateriaali, jossa käydään kristillisen uskon perusteita, muita hengellisiä tekstejä ja sitten seurakunnan rakentamiseen liittyvää kirjallisuutta. Ne ehkä nousee enemmänkin tuolta jenkkiviitekehyksestä ja on siten ehkä Suomeen vähän huonommin sovellettavissa, mutta on ne silti kiinnostavia ja se tuo uusia näkökulmia tännekin. Tältä hyllyltä nostan kaksi suositusta, josta toinen on tosiaan tämä Billy Grahamin Elämänkerta. Erittäin hyvä kirja, kannattaa ehdottomasti ottaa haltuun. Tämä oli musta tosi kiinnostava luettava. Ja tämä on vaikka tämä on itse asiassa aika paksu, mitä tässä on peräti 750 sivua, niin se menee huijauksessa. Ja toinen on tämä Simon Lancasterin Speech Writing The Expert Guide-kirja, joka käsittelee puheen kirjoittamista. Ja jos olet kirjoittamassa itsellesi puhetta, niin mistä rupeat pitämään tai muuta vaan haluat tutustua siihen osastoon paremmin, niin kun olet katsonut ne mun videot, niin kannattaa sen lisäksi ehdottomasti tutustua tähän kirjaan. Se on yksi parhaimpia yleiskirjoja puheen kirjoittamista, mitä mä oon lukenut. Ylintä hyllyä tähdittää kirjahyllyssä mikäpä muukaan kuin teologinen kirjallisuus. Sielläkin tosin vaihtelevasti sekä selkeän tieteellisiä kirjoja että sitten vähän populaarimpaa kamaa. Tästä vasemmalta löytyy muun muassa homoseksuaalisuutta ja raamattua käsittelevä teos. Sen vieressä on kristillisen oppihistorian teos ja sen vieressä taas erittäin hyvä kirkkohistorian teos David L. Edwardsin Christianity the First 2000 Years. Yleensä on hyvä teos ja mä itse asiassa rupesin lukea tätä, kun mä halusin vähän preppaa, että mitäs kaikkea siellä nyt kirkkohistoriassa on tapahtunut ja valtavaa maailmanhistoriaa ei oikein pysty ymmärtämään hyvin ilman, että ymmärtää myös kirkkohistoriaa, etenkin länsimaiden kohdalla. Pari Sören Kierkegaardin filosofiaa käsittelevää teosta siinä on myös, ja sitten siinä on erilaisia, muun muassa Alistair McGrathin kristillisen opin sellainen perusteos, minkälainen oppihistoria on ollut. Sitten jos haluaa älynystyröitä vähän venytellä ja miettiä, että kuinka pitkälle asioita voikaan miettiä, niin sitten voi tutustua Tuomas Akvinolaisen, se on kristillisen historian yksi isoimpia teologiaa, niin sen tämmöiseen pääopukseen summa teologiae. Siellä pohditaan muun muassa sielua ja mistä se luo ja minkälainen se on. Pitkällisesti. Jenkkien roadtripiltä toi myös kirja, joka käsittelee intiaanien ja kristittyjen kohtaamista. Tää erityisesti Sioux-intiaanien kohdalla se kohtaaminen ei ole mennyt ihan täysin Strömsössä, niin kuin aikoinaan on monet muutkin kristittyjen kohtaamista mennyt, mutta erittäin paljon erittäin kiinnostavaa dialogia siellä on syntynyt ja sen takia tää kirja oli kiinnostava. Hyllyltä löytyy myös Heikki Räisäsen Mitä varhaiset kristityt uskoivat -kirja, ja se on itse asiassa todella kiinnostava kirja, jos haluaa tietää vähän, että mistä tämä kaikki on tullut tähän pisteeseen. Sitä aina tulisi ymmärtäneeksi tai ajatelleeksi, että itse asiassa kristityt on eri aikoina ajatellut vähän eri lailla eri asioista, ja mistä kaikista asioista onkaan lähtenyt se, mihin nykyään ollaan tultu, niin siellä on todella monenlaisia erilaisia juuria. Kristiuskon alkutaivalla onkin ollut aika monikasvoinen. Tämän hyllyn ehdoton suositus menee kuitenkin tälle viimeiselle ryppäälle, joka on itse asiassa täynnä C.S. Lewisin kirjoja, ja erityisesti tälle Mere Christianity-kirjalle, joka on toi Tätä on kristinusko myös suomennettuna. Tämä on yksi lähestymiskulma kristinusko erityisesti älylliseltä puolelta. Lewis käsittelee siinä erilaisia älyllisiä esteitä, mitä meillä on uskon suhteen, ja osoittaa sen, että kristinusko ei ole vaan järjetöntä hapuilua pimeässä. Ehkä joskus sitäkin. Tosiaan, jos älyllinen lähestymiskulma kristinuskoon kiinnostaa, niin ehdottomasti kannattaa ottaa C.S. Lewisin Mere Christianity haltuun. Bonusosiona alin kirjahylly. Se on sekalainen kollektio asioita, jotka ei vaan mahdu noille ylemmille hyllyille, koska se on korkeampi. Sieltä löytyy kitarakirjaa, ukulelekirjaa, roolivelikirjaa, cocktailkirjaa, teologimatrikkeleita, yhteisöllisyyttä käsittelevä kirja ja tutkimusmappeja. Mun kirjahylly kuvaa tietenkin vaan tosi pientä osaa niistä kirjoista, mitä on tullut luettua. Suurin osa tieteellisestä kirjallisuudesta on tietenkin semmoista, mitä mä oon lainannut kirjastosta enkä ostanut omaksi. Siitä on myös tosi paljon kirjallisuutta, mitä mä oon lukenut mun Kindlellä, noita skifiromaaneja ja jotain poliittista kirjallisuutta. Ehkä tää läpi katsoisi jotain musta kuitenkin kertoa. Nyt on sun vuoro. Minkä diagnoosin sä antaisit meikäläiselle mun kirjahyllyn perusteella? Anna palaa tuonne kommenttikenttään, minkälainen tyyppi pitää tällaista kirjahyllyä. Ihan mahtavaa, kun katsoit tän videon. Kun jaksoit tänne asti, niin jaksatko vielä painaa tuolle videolle peukkua ja jättää kommenttia ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut? Se olisi todella kova suoritus se.